Ja sitten smuidu,
siitä samasta. Smuidua käytti itse asiassa viikonloppuna just mun yksi kaveri Facebookissa, kun se kommentoi mulle yhteen juttuun, että mä oon Smuidu. Smuidu. Ja mä käytän myös semmosia kuin Mirmeli, joka on vähän niin kuin Mirkku ja Irmeli, niin on Mirmeli. Niin mä käytän paljon tämmösiä niin kuin yhdistelmäsanoja, varsinkin niin kuin nuoremmista mimmeistä, Mirmeli. Ja nuoremmasta pojasta mä käyttäisin Jantteri. Ja pojasta olisi niin kuin Jäbä. En mä tiedä, käyttäisi Jäbääkään kukaan. Ja se oli ehkä silloin aikaisemmin, että Jäbä oli niin kuin nuorempi poika. Mä sanoisin Jantteri. Musta se on hauska jotenkin sellainen niin kuin nuori mies, joka ei ole vielä niin kuin ihan mies, niin se on Jantteri. Sitten mä tykkään sanoa Jantteri Panteri. Mun sanon muun muassa mun vanhimmalle lapselle, että heinä sun noin Jantteri Panteri tuolla kaupalla hengaamassa. Sitten sä
sana, joka on ihan helppo perustella ruotsin kielellä, että mistä tää tulee, kun sehän on kaffel. Ruotsiksi niin kaffeli on siitä niin sanottu suomennos, suora suomennos, eli haarukka. Haarukalle ja näille meille ei ole mitään erilaisia sanoja, että mä en ainakaan muista, että kuka olisi käyttänyt haarukalle mitään muuta kuin haarukkaa. Et sitten aterimet on niinku toinen, että voitko kattaa aterimet. Näistä Flikkanen käytti hauskaa sanaa sosimet. Sosimet. Niin mä sanoisin, että katsotko aterimet tai katsotko veitset ja haarukat. Niin kuin sillain mä sanoisin mun lapset, että katsotko veitset tai haarukat. Ottimet voisi olla kans yksi. Ottimet. Ottimet, aterimet. Mut näille ei ollut mitään erillistä termiä. Ja sit kun mä kattelin tuolta Stadin Schlangin sanakirjasta, niin sieltäkään ei löytynyt haarukalle mitään erillistä termiä. Sehän on sanottu helsinkiläisistä, että helsinkiläisillä se S on semmonen, että se niinku suhisee, että sen S:stä saa kiinni stadilaiset, että se S on jotenkin silleen poikkeuksellisen voimakas. Mä en tiedä, kuuluuko mun puheessa S jotenkin erityisesti. Kertokaa, jos kuuluu. Mut mä oon vähän tällainen omituinen hybridi, niin kun, et mä vaihdan ihan todella sujuvasti, niin kun mä saatan käyttää miehiä ja puhun omilla sanoilla ja mä puhun siis todella sujuvasti flikkasta, kuten olette huomanneet myös videoista. Mä en puhu flikkasta niin kun käytännössä toisena kotimaisena. Not. Niin tota... niin mä jotenkin mä imen niitä murteet tosi helposti. Toisaalta mun äiti on Pohjois-Pohjanmaalta ja mun isä on Inarista ja mä oon asunut koko elämäni Helsingissä, että mä oon tällainen niin kuin hybridilapsi.
sellaisia, että mä en ehkä käyttäisi näitä itse, mutta mun faija käyttää sanaa snaijat. Että niin kuin mun faija käyttää sanaa snaijat, siinä oli jo faija ja snaija. Faijat, snaija. Snaijata ja bonjata. Bonjata on jotenkin sellainen, että se saattaa tarkoittaa myös jotain muuta stadin slangilla, mutta meidän teiniaikana sitä käytettiin myös ymmärtämisen termin. Hiffata on kans yksi. Nyt mä hiffasin. Mutta mä en käytä niin kuin näitä oikeastaan tuosta tajumisesta, että mun lapset on surmassa, että ei, mitä noi tarkoittaa, en ymmärrä. Stadi on muuten semmonen, että helsinkiläiset käyttää Helsingistä sanaa stadi ja muualta tulevat käyttää Helsingistä sanaa Hesa. Siitä saa aina kiinni ihmisen, vaikka se olisi kuinka stadilainen, niin olevinaan, niin jos se käyttää sanaa Hesa, niin silloin ei ole Helsingistä. Se on vähän niin kuin Lahti. Lahtelaiset puhuu Lahdesta. Ja kun ne on Lahdessa, niin ne on Lahdessa, ei Lahdessa. Tai Lahdessa. Lahdessa. Sitten. Sanoisin esimerkiksi, että hän on muualta Suomesta.
päässä on förata. Förata tarkoittaa samaa kuin nyysiä ja pylsiä. Tosin pylsiä tarkoittaa nykyään myös vähän eri termiä slangissa. Tai ei kukaan varmaan enää sitä käytä. Mutta meidän teini-ikäisenä pylsiä termi oli jotain muuta kuin förata ja nyysiä. Mutta aikoinaan stadin slangilla förata, nyysiä ja pylsiä on ollut sama asia. Se on hyvä ohje elämään.